Tervetuloa kuuntelemaan Päivämies äänilehteä numeroa 48. Lehden ilmestymispäivä on 27. marraskuuta 2019. Tämän lehden pääkirjoitus on otsikolla Toivoa tuova adventti. Tulevana sunnuntaina aloitetaan uusi kirkkovuosi. Kirkkovuosi käynnistyy toiveikkaasti Vapahtajan syntymäjuhlan odotuksella. Sana adventti tulee latinankielisestä sanonnasta adventus domini, Herran tuleminen. Adventtia on edeltänyt julkisuudessa keskustelu koulujen joulujuhlan järjestämisestä. Apulaisoikeusasiamiehen linjauksen mukaan koulujen lukukauden päättäviä juhlia ei tule jatkossa järjestää kirkkotilassa. Kirkon puolelta juhlien järjestämiselle ei ole estettä, kunhan tilaisuuden sisältö ei loukkaa kirkkotilan pyhyyttä. Kirkko linjaa lisäksi, että sen tiloissa tulee toimia kaikkien ihmisten yhdenvertaisuutta, eri uskontojen moninaisuutta ja monikulttuurisuutta kunnioittain. Apulaisoikeusasiamiehen linjaus on harmillinen. Kirkko voi olla monella, varsinkin pienellä paikkakunnalla, ainoa riittävän suuri tila juhlan järjestämiseksi. Kirkkotila on myös kulttuurihistoriaa. Se on paikka, joka on koonnut paikkakunnan asukkaita ehkä jo vuosisatojen ajan yhteen. Moni on jäänyt pohtimaan, miksi joulu- tai kevätjuhlaa ei voisi järjestää kirkossa. Mikä tekee kirkkoympäristöstä poissuljettavan, vaikka juhlan sisältö olisi suunniteltu erilaiset elämänkatsomukset huomioon ottaen? Puhumattakaan kirkon sanomasta, eikö se tuo toivon viestiä kaikille ihmisille? Kysymys on laajemmasta ilmiöstä, asenneilmastosta, jossa kristillisillä arvoilla on yhä vähemmän sijaa. Moni kokee yhteiskunnan muuttuvan askel askeleelta uskonnonvastaiseen suuntaan. Tällainen kehitys voi tuntua raskalta ja herättää huolta. Asenneilmasto ei ollut vapahtajan syntyessäkään suotuisa, mutta se ei estänyt Jumalan pelastavan suunnitelman toteutumista. Jumalan poika syntyi eläinten suojaan ja kohtasi jo lapsuudessaan vainoa. Vastustuksesta huolimatta hän täytti tehtävänsä. Adventin alkaessa kirkolla on erityinen tilaisuus kutsua kaikkia ihmisiä, myös erilaisia katsomuksia edustavia ja uskonnottomia tutustumaan ainutlaatuisiin kirkkorakennuksiin ja kristinuskon toivorikkaaseen sanomaan, joka lähtee liikkeelle jouluyön tapahtumista. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja. Jorma Hoppa kirjoittaa kolumnissaan parasta evästä kodin Juhlat oli hyvin järjestetty. Oli monenlaista ohjelmaa ja hyvä tarjoilu, Jumalan sanan osuus jäi kuitenkin jotenkin vajaaksi. Sydän kaipasi virvoitusta ja lohdutusta. Olisi ollut halu kuulla juhlan keskellä myös pyhältä hengeltä selitettyä Jumalan sanaa. Runebergin virressä 183 korostuu Jumalan sanan merkitys ja arvovalta. On meillä aarre verraton, se kalliimpi on kultaa. Myös jalokivi kallein on sen rinnalla vain multaa. Näin suuren lahjan taivaasta me saimme omaksemme. Sanansa Herra Jumala, kun antoi aarteeksemme. Jumalan sana on yhtä voimallinen kaikkina aikoina. Sukupolvesta toiseen siinä on kestävä perusta. Kuinka moni rippinuori saa rippijuhlassa lahjaksi tänäkin aikana raamatun? Sellainen lahja kirjahyllyssä voi olla lapsuususkon menettäneille tuore öljypuun lehti vuosien, jopa vuosikymmenten päästä. Luther kirjoitti, että pyhä raamattu, Jumalan sana, on uskon ja elämän ylin ohje. Jumalan sana on tukeva perusta. Se antaa turvallisia näköaloja moniin uskon ja elämän kysymyksiin. Jumalan sana pyhä raamattu tulee eläväksi pyhän hengen kautta selitettynä Jumalan valtakunnassa. Me kaikki olemme jonkin verran juhlaihmisiä, tahtomattakin. Ainakin lapsiperheissä on monenlaisia juhlia. On ristiäisiä, rippijuhlia, valmistujaisia ja häitä. Elämäämme rytmittävät arki ja juhlat. Mikä olisi parasta evästä kodin juhlissa? Tätä kysymystä pohdin parhaillaan kun olen valmistautumassa poikani hääjuhlaan. Mitä evästä nuori pari tarvitsee yhteiselle taipaleille? Sellaista, josta voisi olla ammentamassa silloin kun elämä ahdistaa ja taivasti näyttää olevan peitossa. Evästä, joka antaa turvaa ja luottamusta Jumalan huolenpitoon. Onko kodin juhlissa tilaa Jumalan sanalle? jääkö se muun ohjelman täytteeksi. Ajattelisin, että tämän alati muuttuvan ajan keskellä kaikkein tärkeintä kodinkin juhlissa on Jumalan sanan esillä pitäminen. Kodin juhlat ovat myös lähetystyötä. Joillekin juhlavieraille ne voivat olla ainutkertaisia tilaisuuksia kuulla lupauksia Jumalan armosta. On syytä rukoilla, että pyhän hengen eläväksi tekemä evankeliumi saisi kuulua virvoittavana ja kutsuvana kodinkin juhlissa. Jumalan sana antaa tulevaisuuden toivoa. Lehden pääuutisen on kirjoittanut Tiina-Liisa Lohi ja se on otsikoitu. Jokainen on suuri ihme. Ilmastonmuutoskeskustelu käy yhteiskunnassa kiivaana. Julkisissa keskusteluissa vahvimmat kommentoijat ovat jopa päätyneet laskemaan hintaa syntyvälle lapselle ilmastokuormituksen näkökulmasta. Taivalkosken nuorten illassa 16. marraskuuta nuoret pohtivat alustajan kanssa itsensä ja toisen ihmisen arvostamista. He keskustelivat muun muassa siitä, onko jokainen ihminen arvokas, pitääkö arvostus ansaita ja voiko ihmisen arvolle laskea hintaa? Alustaja, Ranuan kristillisen kansanopiston rehtori Harri Isopahkala lainasi psalmien kirjaa, jossa ihminen katselee Jumalan luomistyötä, kuuta ja tähtiä ja ihmettelee Jumalan huolenpitoa. Sitaatti. Mikä on ihminen, että häntä muistat? Sitaatti päättyy. Ihminen on arvokas Jumalan luomistyön perusteella. Jumala loi ihmisen omaksi kuvaakseen elämään yhteydessä häneen, iso pahkala kertoi. Ihmisen osa on elää myös yhdessä muiden ihmisten kanssa, tehdä työtä, hallita luomakuntaa ja pitää siitä huolta. Alustaja esitti nuorille kysymyksen. Onko ihminen arvokas silloinkin, jos hän on erilainen, epäonnistunut, tehnyt syntiä? Hän otti esimerkiksi Jeesuksen, joka kohtasi kaikenlaisia ihmisiä. Syntisiä, rikkaita, köyhiä, sairaita ja oppineita. Vastaus kysymykseen oli, että ihmisen arvo ei riipu hänen teoistaan. Joskus ihminen kokee arvottomuutta. Taustalla voivat olla elämänkokemukset, jotka ovat haavoittaneet minäkuvaa. Ihminen voi verrata itseään toisiin ja kokea huonon muutta. Kiusaamis- ja mitätöintikokemukset jättävät ihmisen itsetuntoon syvän jäljen. Mietihän omaa toimintaasi, että et ole mukana kiusaamisessa, iso pahkala pysäytti nuoria. Jumalan luomistyö ei päättynyt maailman luomiseen. Se jatkuu edelleen. Jumalalla on suunnitelma ja tarkoitus jokaista ihmistä varten. Jumala ei luonut sinua sattumalta tai vahingossa, iso pahkala jatkoi. Hän kertoi Jumalasta, joka on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa kuolla ihmisten syntien edestä. Että kukaan, joka uskoo häneen, ei joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Tätä sanotaan pienoisevankeliumiksi, iso pahkala selvensi. Alustaja päätti puheenvuoronsa psalmin 139 kohtaan jossa ihmisen perimmäinen arvo tulee vahvasti esiin. Siinä kuvataan, miten jokainen ihminen on ihme, jonka luoja on punonut sisintään ja pienintäkin ulkomuodon yksityiskohtaa myöten. Jumala on nähnyt minut jo idullani ja kaikki päiväni, vaikka en ollut elänyt niistä vielä yhtäkään, iso pahkala Ensi sunnuntai on ensimmäinen adventtisunnuntai, jonka aiheena on Kuninkaasi tulee nöyränä. Sana sunnuntaiksi palstalla on Heikki Myllyniemen kirjoitus otsikolla Riemuitkaa kuningas tulee. Ensimmäinen adventti aloittaa joulun, Jeesuksen syntymäjuhlan odotuksen. Adventin tuttu virsi kehottaa avaamaan sydämen portit ja ottamaan Jeesuksen sydämen asukkaaksi. Ensimmäinen adventti aloittaa uuden kirkkovuoden. Samalla alkaa joulun odotus. Adventtipyhinä sytytetään kynttilöitä. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden. Jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Valon lapsi, Jeesus on pian syntyvä. Adventti merkitsee Herran tulemista. Lutterin mukaan odotuksesta voidaan puhua kolmessa merkityksessä. Ensinnäkin Jeesuksen syntymää edelsi odotuksen aika. Vanha testamentti on täynnä Messias-ennostuksia. Jo syntiin lankeimuksen jälkeen annettiin lupaus vaimon siemenestä, joka rikki polkee käärmeenpään. Siinä oli lupauksen sana ja evankeliumi Kristuksesta, joka voittaa pahan ja synnin vallan. Profeetat välittivät kansalle lupauksia Messiaan, Kristuksen tulemisesta. Joulun lapsessa, Jeesuksessa Jumala syntyi ihmiseksi. Siinä toteutui Kristuksen ensimmäinen tuleminen. Jeesuksen syntymä profeettojen ilmoittamana lupausten täyttäjänä Toteutuu jouluyönä. Teille on syntynyt vapahtaja. Arpentin sanomassa korostuu vahvasti myös Kristuksen toinen tuleminen kaikkien herrana aikojen lopulla. On tärkeää viisaiden neitseiden tavoin valvoa uskossa loppuun asti. Jeesus lähestyi oppilaineen kohti Jerusalemia, Petvaaken kylässä, joka oli lähinnä Betaniaa. Jeesus pyysi kahta opetuslastaan noutamaan aasin varsan. Petvaake sisal, sijaitsee lähellä öljymään lakea sen itärinteellä. Mäen läntinen rinne oli muinoin öljypuiden peitossa, ja siellä sijaitsi myös ketsemaanen puutarha. Tehtävän saaneet opetuslapset toimivat kuuliaisesti Jeesuksen ohjeiden mukaan. He löysivät aasin ja ilmoittivat ihmettelijöille Herran tarvitseman sitä. Jeesus ei ollut jäänyt ihmisille tuntemattomaksi. Hän oli parantanut sokeita, kuuroja ja halvaantuneita. Kuolleitakin Jeesus oli herättänyt jumalallisella voimallaan. Opetuslapset asettelivat eläimen selkään vaatteita, niiden päällä istui opetuslapsille rakas ja läheinen opettaja, jota he olivat lähteneet seuraamaan. Jeesuksen saapuessa Jerusalemiin ihmiset levittivät vaatteita ja palmunoksia tielle, huutain, hoosianna. Jeesus otettiin vastaan reemuhuudoin huudoin Sakarjan Sakarian ennustuksen mukaisesti. Iloitse, tytär Siion, riemuitse tytär Jerusalem, katso, kuninkaasi tulee. Jeesus oli Messias, joka tuhoaa sotavaunut Efraimista ja hevoset Jerusalemista. jouset hän lyö rikki. Jeesus oli lempeä, rauhanruhtinas. Ottakaa minun ikeeni harteillenne ja katsokaa minua. Minä olen sydämeltäni lempeä ja nöyrä. Näin teidän sielunne löytää levon. Riemuhuurot kaikuivat voimallisesti kansan keskuudessa. Erityisesti Jeesukseen uskovat riemuitsivat vapahtajasta. Heille oli avautunut uskon kautta ymmärrys, että paljon hämmennystä ja ihmitystä kansan keskuudessa aiheuttanut ratsastaja oli heidän todellinen sydämen herra ja vapahtaja. Tämän sunnuntain tekstissä Jeesus korosti opetuslapsiaan valitsemaan varsan, jonka selässä ei ollut kukaan vielä istunut. Lutterin mukaan tällaisessa nuoressa varsassa, jolla Jeesus ratsasti Jerusalemiin, voidaan nähdä hengellinen kuva sisäisestä ihmisestä, sydämestä, hengestä ja tahdosta. Sisäinen ihminen ei voi alistua lainalaiseksi. Kyse on siis uskovaisesta ihmisestä, eli Jumalan lapsesta. Turmeltuneen luonnon vuoksi uskovainenkin on vanhan ihmisen puolelta kuin vikuroiva aasi, joka pistää hanttiin ja on taipuvainen kaikkien syntiin ja pahaan. Näin siitä huolimatta, että ohjaksissa on itse Jeesus Kristus. Lutterin mukaan Kristuksen käsky päästää aasi, Merkitsee käskyä saarnata hänen nimessään evankeliumin vapauttavaa sanaa, jossa julistetaan armon päästö kaikista synneistä. Siinä on kyse ennen kaikkea siitä, että hän on meidän puolestamme täyttänyt lain. Evankeliumin uskomisen kautta sydän päästetään oman kahleista. Näin ihminen saa armon, joka tekee sydämen ja sisäisen ihmisen vapaaksi ja iloiseksi. Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Matkaivääksi palstalla on Arto Töllin kirjoitus otsikolla Pyhä kansa. Siunaa ja varjele meitä, korkein kädelläs kaitse ain kansamme teitä, hyöttäen voimalla meitä heikkoja edessäs. Tämän virren sanat ja sävel nostavat mieleen voimakkaan kiitollisuuden tunteen ajallisesta isämaasta ja kansasta, jonka jäseninä saamme olla. Meitä yhdistää yhteinen kotimaa, sen menneet vaiheet sekä hyvinvointi ja vapaus. Kansamme vaiheessa näkyy Jumalan väkevän käden siunaus. Monet muutkin kansat ja niiden jäsenet tuntevat suurta ylpeyttä ja kiitollisuutta omaa maataan ja kansansa kohtaan. Näin ei kuitenkaan ole kaikilla. Useat joutuvat kokemaan turvattomuutta ja jopa tuskaa oman kansansa vaiheissa ja keskellä. Saamme pyytää Jumalalta voimia. Ja viisautta auttaa heitä. Jokainen meistä haluaa kuulua joukkoon. Olla osa yhteisöä. On tuntea olevansa hyväksytty osa ryhmää. Jokaiselle ihmiselle, mutta erityisesti nuorelle, on tärkeää kokea yhteenkuuluvuuden tunnetta. On tärkeää olla osa pienempää tai suurempaa kaveriporukkaa. Myös raamattu kertoo monista kansoista ja niiden vaiheista. Vanhan testamentin ajalla Israelin kansa oli erityinen kansa, jolle Jumala lupasi. Jos te nyt kuuntelette minua ja pidätte minua liitto, minun liittoni, niin te tulette olemaan kansojen joukossa minun oma kansani. Koko maailma on minun mutta teistä tulee minun pappis, valtakuntani ja pyhä kansani. Tuon kansan keskellä ja vaiheissa Jumala kurjetti omaa pelastussuunnitelmaansa eteenpäin. Raamattu puhuu myös pyhästä kansasta, jonka jäsenet eivät ole ajallisen syntyperänsä mukaan saman kansan jäseniä, vaan siihen on kuulunut ja kuuluu edelleen useiden eri kansojen ja maan osien ihmisiä. Tämän kansan jäsenet ovat uskon kautta Abrahamin jälkeläisiä, Jumalan kansa ja Jumalan seurakunta. Pyhä kansa on siis edelleen täällä ajassamme Jumalan seurakuntana, Jumalan lapsina. Raamatun kohdat kertovat selkeästi myös sen, että jokainen ihminen on jo syntyessään Jumalan lapsi ja näin pyhän kansan jäsen. Moni ihminen saa säilyä lapsuususkossa ja pyhän kansan jäsenenä. Lapsen uskon menettänyttä ihmistä Jumalan kutsuu takaisin oman kansansa joukkoon. Jumalan kansan jäseneksi pääsee jokainen ihminen, joka haluaa ottaa vastaan Jumalan kutsun ja uskoo omat syntinsä anteeksi. Jumalan pyhä kansa on ihmeellinen kansa. Sillä se ei ole vain ajallinen kansa. Jumalan kansan jäsenet ovat Jumalan lapsia ja näin lapsina myös perillisiä, nimittäin taivaan perillisiä. Jumalan pyhälle kansalle on luvattu ikuinen elämä taivaassa, jota Johannes sai katsella. Hän kuvailee sitä ilmestyskirjassa. Matkalla kohti oikeaa kotia saa turvautua Jumalan armoon. Ajan vaihteluista ja paineista huolimatta Jumalan sana on ja pysyy muuttumattomana. Jumala on kansansa turva. Hän jatkaa työtään kansansa keskellä pyhän hengen kautta. Jumalan armovaltakunnassa saa kuulla ja uskoa Jumalan armahtavan evankeliumin, sen puhdistavan voiman. Mutta jos me valkeudessa vailemme, niin kuin hänkin valkeudessa on, niin meillä on osallisuus keskenämme, ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa, veri puhdistaa meitä kaikesta synnistä. Talvisodan syttymisestä tulee 30. marraskuuta kuluneeksi 80 vuotta. Talvisodan taistelut Neuvostoliittoa vastaan kestivät 105 päivää. Ja sota päättyi Moskovan rauhansopimukseen 13. maaliskuuta 1940. Toimitus on koonnut tekstejä kirjasta Tässä auttoi Herra Sodan sukupolvi kertoo. Kirjan on toimittanut Toivo määttä vuonna 1995. Lehteen on koottu päivämiehen ja Lastensiijonin tekstejä talvisodan ajalta. Onhan tämäkin Jumalan sallimaa. Täällä jossakin, 13. tammikuuta 1940, tuli voittamaton halu sulle vähän kirjoitella. Se on tuntunut niin lähelle käyneen kuin omaan veljeen, että se tuntuu, että ei sitä jaksa tätä maailmaa taivaltaa eteenpäin kun minä ajattelen niitä orpoja lapsia, niin käypi rukous Jumalan tykö, että Jumala varjelisi niitä orpoja lapsiraukkoja, joilta Jumala on nähnyt hyväksi isän pois ottaa. Kyllä se Matille oli suuri voitto, kun se sai tämän maailman taistelut jättää tälle puolen kuoleman virran. Jäi minulle ihana muisto Matista. Siellä edellisessä paikassa, kun hyvästeltiin, niin Matti sanoi, että taivaassa tavataan. Oli lysti nähdä Matin kasvot, oli onnellisen näköiset, kun sain tilaisuuten käydä häntä katsomassa, kun Matti lepäsi valkoisella vuoteella kaikki taistelut voittaneena. Nimikirjaimet A.T. Pudasjärveltä. Pomarkussa pidettiin seuroja uskovaisten kodeissa vuoron perään. Me seuraväki laskeuduimme monesti polvillemme rukoilemaan Suomen kansan puolesta. Erityisesti rukoilimme sitä, että rauha koittaisi. Seuroja pidettiin koko päivä. Useimmiten puhujia oli kaksi. Yksi puhe saattoi kestää jopa kaksi tuntia. Nimimerkki SL Porista. Lasten kirjeitä. Rakas setä. Meidät on evakuoitu tänne Ilmajoille. Yhdeksäntenä päivänä joulukuuta me lähdimme kotoa Räiselän myllypellolta. Minä olen yhdeksänvuotias. Minä pyydän, että setä lähettäisi minulle kristityn kodin aapisen. Kirjamme jäivät sinne kotiin. Mukaan me saimme vain raamatut, jotka Veikko kantoi, ja vähän vaatteita. Äiti on tässä talossa ruoanlaittajana ja isä on ollut töissä. Nimimerkki H.K. Lasten Sijoni, 1940. Viimeinen henkilökohtainen viesti isältäni oli rintamalta lähetetty joulukortti. Sen jälkeen emme kuulleet hänestä mitään. Sitten tammikuussa kotiimme saapui raskas viesti. Isäni, konekivärimies, oli kaatunut tulituksessa pitkärannassa. Ryhmän rippeet olivat päässeet vetäytymään, mutta kaatuneita he eivät saaneet mukaansa. Isäni siunattiin kentälle jääneenä kotiseurakuntamme sankarihautaan. Silmiini syöpyi surumielinen näky tummin pukeutuneesta saattoväestä ja kunnialaukauksista, jotka kantautuivat hautausmaan aidan takaa. Isän kuoleman jälkeen muutimme asumaan eräseen pieneen mökkiin. Kerran kotonani poikkesi seuramatkallaan eräs puhuja setä. Hän seisahtui isäni sotilaskuvan äärelle. Siinä hän seisoi hiljaisena pitkään. Sitten hän ryhtyi ääne liikutuksesta vavahdellen kertomaan. Tämä sotilas oli pitkärannassa siinä joukossa, joka tuli eräänä myöhänä korsuuni vaikean taistelun edellä. Heidän asiansa oli tunnon hätä. He halusivat tehdä parannuksen. Siinä etulinjan korsussa virtasivat evankeliumin vuolaat virrat. Rauhattomat tunnot saivat sodan keskellä taivaallisen rauhan. Tieto isäni parannuksen teosta oli meille ilo uutinen. Kodissamme riemuittiin sinä päivänä. Nimimerkki A.R. Pelsolla 22. maaliskuuta 1940. Rakas veli, Jumalan rauhan terveiset sinulle. Kiitos kahdesta kortistasi, joihin en ole ennemmin kerinnyt vastaamaan. Aikaa kyllä olisi ehkä ollut, mutta olen aina illoin ollut jotenkin henkisesti väsynyt. Onhan nyt rauha, tosin niin ikävän tuntuinen, kaikki kuitenkin otamme kiitoksella vastaan, sillä onhan tämäkin Jumalan sallimaa. Lapsuuden syntymäkoti on mennyt äidiltä ja isältä luultavasti ainaiseksi, mutta uskoisin kuitenkin, että meillä on vielä mahdollisuus nähdä nämä meillekin rakkaat seudut. Tuntuu niin odottamattoman oudolta tämä rauha, mutta siihen täytyy uskoa ja luottaa. Aino on muuttanut koululleen, kun sinne tuli orpokoti Betanian lapset, ja samalla on niiden reserviläisten huoltotyö. Auvo on ollut koko ajan siellä kannaksen näyttämöllä. On kirjoittanut viimeksi 12. maaliskuuta, mutta ei vielä silloin tietänyt rauhasta. Raskas on Säräisniemenkin osa, mutta raskaampikin olisi voinut olla. Meidän sankarihauta on jo suuri ja muistuttaa meille jälkeen jääneille siitä suuresta osasta, joka meille on uskottu. Suurin on kuitenkin se, että meillä on Jumalan rauha omissa tunnoissamme ja siten iankaikkisen elämän omistusoikeus isän tykönä taivaassa. En ole vieläkään käynyt kotona. Tänään pitkä perjantaina piti mennä, mutta ilma oli niin huono. Jää sinä nyt taaskin Jumalan rauhaan. Nimimerkki A.T. Vaalasta. SRK äänittää Lumijoen joululauluillan. Perinteikkään joululauluillan aito, pyhä tunnelma halutaan tallentaa äänitteelle Lumijoen joululauluilta on hyvin perinteikäs, jo 24 kertaa toistunut tapahtuma, joka kerää kirkon täyteen väkeä vuodesta toiseen. Tänä vuonna tapahtuma on itsenäisyyspäivänä 6. joulukuuta kello 19. SRK äänittää tilaisuudessa laulettavat joululaulut ja tarkoituksena on koostaa niistä joululaululevy vuonna 2021 tilaisuuteen saapuu laulajia Oulun seudulta ja kauempaakin. Monen mielestä ilta on tunnelmaltaan ainutlaatuinen. On myös sellaisia kirkkolaulupaneja, jotka tulevat pitkienkin matkojen päästä. Tyypillinen syy paikalle tuloon on, täältä se joulu alkaa. On juhlallista laulaa yhdessä joululauluja ja valmistautua jouluun, ja vastaanottamaan joulun sanomaa. Ilta on vahvasti yhteistyön tulos. Laulajat tuovat laulun ja soittajat sävelen. Alkuvuosien järjestelyissä oli mukana musiikkia opiskelevia uskovaisia nuoria. Ehkä heidän vahva yksin lauluharrastuksensa vaikutti siihen, että lauluvalinnoissa oli suosittu yksin laulujana tunnettuja kappaleita. Ihan perinteisimmät laulut jäivät pois, ja tilalle tuli monta muuta sellaista laulua, joita ei usein lauleta yhteislaulutilaisuuksissa. Saadun palautteen mukaan on mukava itse laulaa sellaisia lauluja, joita yleensä kuulee vain joululevyiltä. SRK on musiikin ja markkinoinnin asiantuntija Sasu Hartikainen osallistui viime vuonna lauluiltaan ensimmäistä kertaa. Hän koki tilaisuuden hyvin vaikuttavana. Minua puhutteli laulajien määrä ja heidän omistautumisensa laulamiselle. Hartikainen odottaa, että tilaisuudessa on tänäkin vuonna kirkko täynnä laulajia. Hän toivoo, että osallistujat pyrkivät äänityksen vuoksi minimoimaan suurissa yleisötilaisuuksissa usein syntyvän ylimääräisen hälyn. Tämä laulutilaisuus on kuunneltavissa Radio 22. joulukuuta. Ja tämän oli kirjoittanut Ilpo Kämäräinen. Lapset järjestivät seurat isänpäivänä. Neljäs käsky selityksineen tuli tutuksi seuravieraille. Kuusomossa pidettyjä lastenseuroja sävytti isänpäivä. Seurapuheessa tekstinä oli toisen Mooseksen kirjan luvusta 20 ja 12. Se kehottaa kunnioittamaan isää ja äitiä. Seurasalin eturivissä istui lapsia, joilla oli työvuoro seuroissa. Heitä oli esilaalajina, rukouksen ja tekstin lukijoina sekä säästäjänä. Olemme viettäneet isänpäivää totutuilla tavoilla, muistaneet ja tavanneet isää tai isoisää. He ovat saaneet lahjoja ja kortteja. Pertti ervasti aloitti puheensa. Mooses oli saanut kymmenen käskyn lain, jossa ilmenee Jumalan hyvä tahto ihmistä kohtaan. Se sisältää varoituksen ihmiselle, että hän ei tekisi syntiä. Martti Lutterin selityksessä käskyt sisältävät paljon ihmisen elämään kuuluvia asioita, Vanhempien tehtävä on kasvattaa lapset tulevaa elämää varten. Heidän tehtävänään on opettaa lapsille, millaista on Jumalan tahdon mukainen elämä. Se suojelee kaikkea elämää. Kurjaisuuteen sisältyy lupaus, että Jumala siunaa ihmisten elämää ja antaa menestystä. Luther laajentaa käskyn koskemaan myös esivaltaa, Lasten tulee olla kuuliaisia vanhemmille ja koulussa opettajille. Kun kasvaa aikuiseksi ja työelämään, työssä kuuluu olla kuulijainen esimiehelle. Jumala osoittaa lailla, että ihminen on omalta puoleltaan syntinen Jumalan edessä. Jokainen rikkoo Jumalan pyhää tastoa vastaan ajatuksin, sanoin ja teoin. Jumalan valtakunnassa asuu armo. Uskovainen saa kuulla evankeliumin ja uskoa omat heikkoutensa ja erehdyksensä anteeksi. Jeesus on omalla kuolemallaan sovittanut koko maailman synnit. On tärkeää, että kodissa on evankeliumi käytössä, Ervasti totesi. Lasten seurojen ohjelmassa oli myös runoja isästä ja laulutuokio isänpäivä- ja perheaiheisista Siionin lauluista. Laulut ruokkivat taivastiellä ja rohkaisevat uskomaan. Sitten on toinen juttu samaan tilaisuuteen liittyen. Pientä jännitystä ilmassa. Lapset ja nuoret olivat palvelusvuorossa lasten seuroissa ja laulutuokkiossa isänpäivänä. Esilaulajina toimi tyttötrio Senni Oikarainen, Oikarainen Kiira Eskelinen ja Silja Oikarainen. Kiira oli ensimmäistä kertaa esilalojana. Kivalta tuntui. Vähän jännitti, hän kommentoi tunnelmia rauhan yhdistyksen sakastissa, mehu- ja pullatarjoilun ohessa lasten lastenseurojen päätyttyä. Siljaa ja senniä ei jännittänyt yhtään. He sanoivat ollensa ennenkin laulamassa. Tytöt olivat saaneet tietää laulut etukäteen jotta niitä voi harjoitella. Poika kaksikko Evert Eskelinen ja Edwin Oikarainen aloittivat seuratilaisuuden Edwinin lausuessa alkurukouksen ja Evertin lukiessa saarnatekstin. Evert oli mukana ensimmäistä kertaa. Myöhemmin pojat lausuivat yhdessä Siljan kanssa runoa, jonka Silja isosisko Riina oli kirjoittanut isästään. Edwin totesi. Kotona jännitti hiukan, mutta kun tultiin Ryle ei jännittänyt yhtään. Elena Rontti säästi seurojen ja laulutuokion laulut ja virret pianolla. Ei oikeastaan jännittänyt. Olen soittanut ennenkin. Lasten seuroissa puhunut Pentti Ervasti kertoi tunnelmiaan. Koetin suunnata sanoja lapsille Tekstin otin isänpäiväaiheesta. Samanlainen tyhjä olo kun menee saarnastuoliin. Sakastissa tarjoilusta huolehtinut Liisa Määttä kertoi, keittiölle kuului ihanaa lasten laulua. Ritva ja Pentti Hentilä kertoivat seurasalissa lasten seuratunnelmia. On mukavaa, kun lapset ovat mukana Jumalan työssä, soittavat ja laulavat evankeliumekin saa kuulla, nytpä Hentilä mainitsi. Pentti Hentilä kuvasi lasten seurojen tärkeyttä. Muistettais lapsen mielisesti uskoa. Nämä oli kirjoittaneet Marjitta Kantola ja Asta Jaakkola. Lyhyesti palstalla on muista medioista poimittuna joulujuhla kysymys piispan blogissa. Oulun hiippakunnan piispa Jukka Keskitalo ottaa sanomelehti Kalevan blogikirjoituksessa 10. marraskuuta kantaa apulaisoikeusasiamiehen linjaukseen, jonka mukaan kirkot ovat kiellettyjä joulujuhlan viettopaikkoja. Keskitalo toteaa, että aiheesta on liikkeellä vääriä käsityksiä. Apulaisoikeusmies ei ole kiertänyt joulukirkkoa, jos se on asianmukaisesti toteutettu eli on kysytty luvat huoltajilta ja järjestetty vaihtoehtoinen ohjelma. Hän muistuttaa, että kirkkojärjestyksen mukaan kirkkoa saa käyttää sen pyhyyteen soveltuviin tarkoituksiin. Kohtaa tulkitaan kuitenkin yleensä laveasti. Kirkkoa ei saa käyttää pyhyyttä vastaan sotiviin tarkoituksiin. Keskitalon mielestä olisi hyvä, että eduskunnan perustuslaki- ja valiokunta arvioisi apulaisoikeusmiehen ratkaisua. Tähän tarjoutuu tilaisuus, kun valiokunta keskustelee oikeusasiamiehen toimiston vuosikertomuksesta. Tässä kohtaa olisi mahdollista myös tehdä korjausliike. Elämää ja ihmisiä palstalla on kirjoitus, joka on otsikoitu Ensimmäisestä luukusta avautuu joulun odotus. Kirjoituksen on kirjoittanut Erja Koskela. Lennart Nukarin jouluun valmistautuminen alkaa joululaulujen kuuntelemisella marraskuussa. Lennart on musiikaalinen ja laulu laulaa koulun lapsikuorossa, jonka konsertti on perinteisesti joulukuun alussa. Tänä vuonna konsertissa esitettävistä lauluista mieluisin on Heinillä Härkeen kaukalon. Tykkään laulusta, koska se on niin rentouttava ja kertoo joulusta. Se muistuttaa myös perheestä ja ystävistä. Laulu kertoo Jeesuksen syntymästä ja elämästä. Todellinen joulun odotus alkaa joulukuun koittaessa. Silloin kun joulukalenterista on avattu ensimmäinen luukku. Silloin tuntuu, että joulu on ovella, Lennart kuvaa. Tärkeimmiksi jouluvalmisteluiksi Lennart Nukari kertoo kuusen ja kodin koristelun. Kuusen koristelua pyydän aina aikaisemmin, kuin äiti olisi suunnitellut. Joulukuuseen laitetaan valot ja lopuksi kiinnitetään joulutähti. Joulukuusi tuo kotiin joulun tunnelmaa. Lennart Nukarilla on neljä aikuista veljeä ja kolme siskoa, joista yksi asuu kotona Ylivieskassa Lennartin ja äidin kanssa. Parasta joulussa on, kun näkee siskoja ja veljiä, veljien vaimoja ja tyttöystäviä. Jouluaatto aamuna, kun herää, kuuluu kotona joululaulut, poika kuvailee. Huoneesta tullessa on äidin keittämä puuro ja kinkku valmiina. Kun pienet veljien lapset herää, on mukava leikkiä heidän kanssaan. Lahjojen saaminen on myös mukavaa. Neljättä luokkaa käyvä Lennart harrastaa kuoron lisäksi jääkiekkoa ja sählyä. Jouluaatto kuluu perheen kanssa yhteistä aikaa viettäen ulkoilun ja pelien merkeissä. Lennart kertoo, että he saavat isoviljen kanssa aikaan niin jääkiekkopelit ulkojäillä kuin sählyskabat tai nerfsodan sisällä. Kotona joulun on kokoontunut perhe laulaa ja soittaa joululauluja. Koko perhe kuuntelee joulurauhan julistuksen yhdessä olohuoneessa. Silloin tulee tunne, että on oikeasti joulu. Jouluaattoon kuuluu Nukarin perheessä perinteisesti jouluruokailu ja sauna. Jouluaattona on lupa valvoa niin myöhään kuin jaksaa. Jouluruokailussa syödään parempia ruokia ja enemmän kuin muulloin. Meillä on erikseen jouluastiat. Minulla on pienin lautanen, jossa on tonttuja, Lennart kertoo. Saunassa käydään kynttilän valossa ja joululaulujen kuuluessa. Saunan jälkeen puetaan hienot vaatteet ja tonttulakit. Alkaa joulupukin odotus. Kun pukki on käynyt kotona, Lennart ehtii illalla vielä isänsä luokse odottamaan että pukki saapuu sinnekin. Lennart kertoo, että joulupukin odottaminen on vieläkin vähän jännittävää. Isän luona joulupukki kiertää talon ympäri ja kurkkii ikkunoista ennen kuin tulee sisään. Viime vuonna joulupukki otti harjan, varte, harjan varren meiltä kotoa mukaansa. Kun tulin isän luota takaisin kotiin, harjan varsi odotti oven vieressä. Olimme kaikki ihmeissään. On mukavaa kuunnella, miten ja miksi Jeesus syntyi. Joulun sanomaa on minun mielestäni se, että ihmisillä on hyvä mieli ja hyvä tahto. Ja se, että Jeesus on meidän ystävä ja auttaja. Lennart kertoo joulun sanomasta. Lennart Nukari muistaa pienenä käyneensä jouluyön kirkossa. Tunnelma oli mukava ja iloinen. Kirkko oli täynnä ihmisiä. Joulun sanaman ääreltä on hyvä jatkaa joulunpyhien viettua yhdessä läheisten kanssa. Pakiinan on kirjoittanut Saara Hirvonen otsikolla Todisteena tonttulakki. Joulun alla oli aina jännittävää kirjoittaa mummolassa tontuille. Kaikki kirjeet hävisivät, kun jätin ne kahden sisareni kanssa ukin ohjeen mukaisesti ikkunan lähelle odottamaan. Kirjan häviäminen oli suuri ihme, mutta olisimme halunneet nähdä Tontun omin silmin. Kerroimme toiveistamme Ukille ja hän lupasi ryhtyä yhteistyöhön. Kuten olette huomanneet, tontut ovat arkoja. Menkää te tuonne makuhuoneen puolelle ja olkaa ihan hiljaa, ettei Tonttu säikähdä. Minä jään tänne olohuoneeseen ja menen piiloon tuon nojatuolin taakse, Ukki sanoi ja kyykistyi piiloon. Lähdimme jännittyneinä toisen huoneen puolelle. Vihdoinkin näkisimme tontun. Huikkaan teille heti, hep, kun tonttu on tullut, ukki sanoi vielä peräämme. Odottelin sisarteni kanssa. Aivan vatsan pohjassa asti jännitti. Minuutit kuluivat. Olisi tehnyt mieli jutella, mutta meidänhän piti olla ihan hiljaa. Pian kuului ukin ääni. Hep! hän huikkasi äänekkäästi kuiskaamalla. Ryntäsimme kiireesti olohuoneeseen, mutta lattialla oli vain tonttulakki. Tonttu ehti vilahtaa ennen tuloanne tuosta ovesta ulos. Taisi säikähtää kuiskaustani, ukki sanoi pahoitellinen. Olimme hieman pettyneitä. Voisiko tonttu tulla vielä uudestaan? Ukki kuitenkin arveli, ettei tonttu uskaltautuisi enää sinä iltana, sillä hän oli pelästynyt ei voinut mitään. Tapaus vahvisti minulle ja kahdelle sisarelleni, että tonttuja on olemassa ja he liikkuvat joulun alla. Olihan meillä todisteena tonttulakki. Paula Heikkilä kirjoittaa otsikolla Kaikin puolin onnistunut päivä. Elokuisena viikonloppuna neljä sukupolvea sekä sisaruksia puolisoineen kokoontui viettämään Eeva ja Markku Nuoralan merkkipäiviä Merijärven mummolaan. Ohjelmassa oli elämänvaiheiden muistelua ja yhteislaulua. Markun veli Martti Nuorala kertoi lapsuismuistoja. Erityisesti meitä ilahdutti, kun mukana oli niin paljon nuoria, lastenlapsia ja heidän perheitään. Oli mukava, kun lastenlapset olivat ottaneet yhteyttä ja pääsivät tulemaan. Se oli kuin sokerinakkakun päällä. Se oli onnistunut päivä kaikin puolin, sääkin oli kaunis, pariskunta muistelee. Markku Nuorala syntyi Merijärvellä elokuussa 1938 Nanni-Maria ja Joonas nuorolan perheeseen. Hän menetti molemmat vanhempansa jo lapsena. Eeva syntyi toukokuussa 1939 Aavasaksalla Elma Maria ja Akseli Koivurannan perheeseen. Hän menetti isänsä y 9 vuotiaana. Maatalon töissä Elma äitiä ja lapsia auttoi äidin pappa Juho. Eeva ja Markku Nuoralan tiet kohtasivat opiskeluaikana Raahen seminaarissa. Taivaan isä johdatti heidät yhteisen matkansa alkuun ja he solmivat avioliiton 21. huhtikuuta 1962 Morsiamen kotona Aavasaksalla. He opiskelivat opettajiksi ja toimivat valmistumisensa jälkeen pitkään Koivun koululla Tervolassa. Vuonna 1988 he siirtyivät opettajiksi Merijärvelle Pyhänkosken koululle, josta jäivät aikoinaan eläkkeelle. Perheeseen syntyi 11 lasta. Nyt neljättä sukupolvea on jo yli 20. Nuoralat nauttivat ansaituista eläkepäivistä. Eeva nuoralla neuloo jälkikasvuille neuleita tilausten mukaan. Lisäksi hän lukee kirjoja ja tekee ristikoita aikansa kuluksi. Markku Nuorala seuraa yhteiskunnallisia asioita ja uutisointia tarkasti. Yhteiskunta on muuttunut vuosien saatossa. Se on maallistunut. Elämme luopumisen aikaa. Hän pohtii. Jälkipolvi tuntee kiitollisuutta rakkaista vanhemmista, appivanhemmista, mummosta ja papasta, isomummosta ja isopapasta. Eeva ja Markku Nuorala toteavat, että taivaan isä on siunannut heidän elämäänsä, antanut heille kodin, perheen, toimeentulon ja pitkän elämän. Päällimmäisenä on kuitenkin kiitollinen mieli siitä, että he ovat säilyneet uskomassa. Ikä on kertynyt ja liikkumiset ovat vähentyneet. Käymme seureen lisäksi myös varttuneiden kerhossa. Menneellä viikolla olimme varttuneiden virkistyspäivässä Kalliossa. Nämä ovat mukavia kohtaamisia, nuoralat kertovat. Lukijalta palsta Eeva Määttä kirjoittaa pysäkkipalstalla otsikolla Mielenvapaus. Untuvan kevyt lumipeite on laskeutunut varpujen päälle. Janiksen ja oravan jäljet risteilevät puhtaassa lumessa. Koira häntä vispaten edelläni suuntaan metsätielle, jossa lunta kohta kahlata asti. On ihmeen valoisaa, vaikka sää pilvinen onkin. Talvi tuli niin äkkiä tänä vuonna, ettei ihan vielä osaa uskoa sen olevan jo täällä. Aivan hirvittää talven pituus, kun näin aikaisin yllätti. Mutta ei hän sille mitään mahda. Täytyy vain minunkin, vaikka en olekaan talviihminen, hyväksyä ja kääntää ajatukset positiivisiksi tästäkin vuoden ajasta. Pysähdyn joen yli johtavalle sillalle ja ihastelen veteen hajastuvia rannan puita. On niin kaunis tämä lahjaksi saatu puhdas luonto. Jään seuraamaan kirkkaan veden juoksua. Sehän on kuin elämä itse, elämän virta. Joki mutkittelee välillä, kiertelee kiviä. Virtapaikoissa vauhti kiihtyy, pyörteitä, suvantopaikkojakin. Eikä veden juoksua voi pysäyttää. Puusta putoava lumipaakku sekoittaa hetkeksi veden pinnan, saaden aikaan laajenevan renkaan, mutta sulaa kohta mukaan virran juoksuun. Pienempiäkin napposia tipahtelee koivun oksilta, synnyttäen tyyneen rantaveteen väreileviä kuvioita. Näin Näinhän elämämmekin kuluu ja rientää eteenpäin, kuljettaen itse kutakin aikansa mukanaan. Joskus koittaa kuitenkin sellainen päivä, ettei enää tarvitse miettiä ajan kiiruhtamista. Ei laskea päiviä, kuukausia, vuosia. Sitten kun elämä maan päällä päättyy, me Jumalan lapset saamme siirtyä iäiseen elämään taivaan kotiin. Katson ja uppoudun niin ajatuksiini, että hieman hätkähdän, kun koira on palannut lenkiltään vierelleni ja tönäisee jalkaani. Se on kai merkki siitä, että matkaa voisi jatkaakin. Mutta olipahan ihana hiljainen hetki ja mielenvapaus. Tarvitsen näitä rauhallisia pysähtymisiä, jolloin ajatukset saavat vapaina vaellella. Se voimaannuttaa ja antaa virtaa arkeeni. Lukijalta palstalla on myös Assi Kokkoniemen kirjoittama lukien runo. Ulkona usvaa. On aikainen aamu. Korkeiden kuusien alla huurteessa sammal. Polkua pitkin kulkiessa sitä tietää olevansa täysin turvassa. Tämä rakas maa omien jalkojeni alla se kantaa. Silloin kun on kokonaan kaunista, se tekee vain ihan vähän kipeää. Pysäkkipalstalla on toinenkin kirjoitus. Sen on kirjoittanut Hans Petäistö otsikolla Joulun iloa levittämässä. Raamattu kertoo ilosanoman viejistä. Heitä oli liikkeellä joulun ja pääsiäisen aikaan. Vapahtaja on luvannut vieläkin ilmestyä keskellämme, missä kaksi tai kolme kokoontuu hänen nimensä. Kunpa muistaisimme tämän, se lisäisi meille heikoimmille uskoa, kuten opetuslapsetkin toivoivat. Rauhan yhdistyksellämme on ollut pitkään tapana myydä ja jakaa ilosanomaa julistavia lehtiä juhlapyhien aikaan. Perhe- ja diakonia-toimikunta lähettää meidät muistamaan heitäkin, jotka eivät enää kykene kulkemaan seuroihin ja kylään. Olin viemässä Sionin joululehteä vuosia hoivakodissa olleelle vanhukselle, jonka muisti oli heikentynyt. Löysin hänet hoivakodin kahviosta, jossa oli kymmenkunta hiljaista vanhusta. Kun Laila sisär näki, kuka vieraaksi oli tullut, syttyivät hänen kasvonsa kuin kirkkaat tähdet tai joulukynttilä. Hän vastasi Jumalan terveellä, jolloin kaikki huoneessa olleet kääntyivät katsomaan. Vaihdoimme kuulumisia. Ojensin hänelle rauhanyhdistyksemme lahjoittaman lehden. Avattuaan sivun, jossa oli kolme pientä vauvaa, Laila iloitsi näkemästään. Samoin kuvista, joissa oli enkeleitä ja Jeesus lapsi. Viesti oli jo mennyt perille. Lailan vieressä istuva Alisakin innostui kertomaan, mitä hän oli lukenut raamatusta joka ilta. Juttua riitti kun meillä oli yhteisiä puheenaiheita. Vanhus kertoi käyneensä Sipoossa rippikoulun. Kysyin, oliko hänelle jäänyt mieleen elämämme tärkein asia. Hän ei enää muistanut. Sanoin, että jos hän on käynyt luterilaisen kirkon rippikoulun, pappi on opettanut kristinopin ensimmäisen kappaleen. Tärkein asia on Jeesuksen Kristuksen tunteminen ja Jumalan lapseksi pääseminen. Huomasin hänen miettivän tarkkaan. Alisa kertoi usein laulavansa minullekin tuttua laulua, onpa taivaassa tarjona lapsillekin. Nytkin häntä laulatti. Kerroin, että minulla sattui olemaan älypuhelimessani tallenne Blessed Be the That Binds laulusta pianolla soitettuna. Kysyin luvan kaikilta läsnäolijoilta, sopisiko äänitettä soittaa nyt täällä kahviossa. Kaikki iloitsivat siitä. Alisa toivoi kuulevansa virren, käy yrtti tarhasta polku. Löysin sen sopivasti YouTubesta. Tätäkin kaikki kuuntelivat iloiten. Kysyin sitten, saisinko lukea tuomastani joululehdestä kertomuksen, joka oli kirjoitettu samana vuonna kuin Alisa oli syntynyt. Luoin ihmeellisistä Tapanin päivän seuroista, joissa tuhlaaja tytär sai parannuksen armon. Kaikki kuuntelivat tarkkaan ja osa vuodatti kyynneleitäkin. Nyt oli sopiva hetki kysyä lailla Tädiltä, haluaisiko hän vielä uskoa. Hän sanoi heti, tottakai. kai. Alisakin halusi uskoa. Silloin vieressä istuva Martta nousi seisomaan ja esitteli itsensä. Hänkin halusi uskoa. Huomasin häntä vastapäätä istuvan hiljaisen vanhan mummon ojentavassa kättään, kuin linnunpoikanen suutaan pesästään. Hän aneli samaa. Hyvästellessäni kaikkia huomasin, miten lailan aurinkoinen ja iloinen katse oli nyt levinnyt muillekin. Joulun ilo oli levinnyt, kuten pitääkin, jotta mahdollisimman moni ehtisi vielä ikijouluun tarinassa esiintyneet vanhusten nimet on muutettu. Seuraavan lukijan runon on kirjoittanut Maarit Niskanen. Käännyn puoleesi ja yksinäisyyden ikkunalaudalle syttyy ikuisuuden kaipaus. Viikon raamatun lause on psalmien kirjanluvusta 147 jaen 4. Herra tietää tähtien luvun. Hän on antanut niille kaikille nimen. Lehdessä on yksi merkkipäiväkirjoitus. Se on otsikoitu Ilmariturunen 80 vuotta. Ilmari Turunen syntyi viisilapsiseen perheeseen Juuassa 21. lokakuuta 1939, josta perhe muutti pian nurmekseen. Lapsuuden vaihtuessa nuoruuteen Ilmari lähti Helsinkiin töihin. Asevelvollisuuden suorittamisen aikaan Jumala puhutteli häntä. Puolustusvoimien arjessa uskovaisen armeijan ja kaverin kanssa syntyi keskusteluja. Oltiin tärkeän asian äärellä. Niissä keskusteluissa Ilmari sai kuulla evankeliumin ja halusi uskoa sen. Avioiduttuaan Kertun kanssa Helsingissä 1964 muuttivat he pian Tukholmaan. Perheeseen syntyi 13 lasta. Ruotsin maalta on hyvät muistot. Pienessä Tukholman sijonnissa Jumala kutsui Ilmarin sanansa palvelijaksi. Perheemme muutti Lempäälään vuonna 1982. Elämäntyönsä Ilmari teki puutarhurina. Nyt leskenpäivien aikaan terveyden heikennyttyä pääsi hän asumaan vuokralle paikkaan, missä hän saa arkielämän tarpeisiin tarvitsemansa avun. Kyläilyt ja seuramatkat vaikuttavat olevan isälle edelleen mieluisia, minkä olemme panneet ilolla merkille. Toivotamme Ilmarille onnea ja Jumalan siunausta merkkipäivän johdosta. Kirjoittajana oli Kaaro. Muistokirjoituksia. Heikki Korhosen muistolle. Isämme Heikki Korhonen syntyi 3. syyskuuta 1941 Lyydia ja Väinö Korhosen perheeseen Sievin asemakylällä. Perheellä oli maatila ja Heikistä perheen ainoana poikana tuli jatkaja sukutilalle. Maamieskoulun hän kävi kannuksessa ja hoiti maatilaa vuosikausia yhdessä vanhempiensa ja Kaarina sisarensa kanssa. Vuoden 1980 suviseuroissa Heikki teki rohkean ratkaisun, istahtaessaan Liisa Ahon viereen ja pyytäessään tätä kahville. Tästä alkoi Heikin ja Liisan yhteinen matka. Heidät vihittiin Ullavan kirkossa 7. maaliskuuta 1981. Perheeseen syntyi neljä lasta. Isämme ehti olla pappa seitsemälle lapsenlapselle. Isämme oli koko elämänsä ajan maanviljelijä henkeen ja vereen. Yhdessä äitimme kanssa hän jatkoi maanviljelyä ja karjanhoitoa sukutilalla. Isä teki maanviljelystyöt viimeisen päälle huolellisesti ja oli tarkka, että kaikki tehtiin EU-sääntöjen mukaan. Karjanhoitotilalla lopetettiin vuonna 2008, jonka jälkeen isä jatkoi viljanviljelyä. Myös metsätyöt olivat isälle rakkaita. Isä pääsi metsätöihin lastenlastenkin kanssa, ja nämä hetket olivat hänelle varmasti mukavia. Isällä ei varsinaisesti ollut mitään erityisiä harrastuksia, mutta toki hän kävi joskus omassa metsässä vähän hiihtelemässä äidin kanssa. Työn vastapainona isä nautti matkailusta kotimaassa. Hän tykkäsi erityisesti risteilyistä ja järvisuomesta, jonne tehtiin monia kesälomareissuja. Eläkepäivinään isä innostui myös Lapista, jonne he äidin kanssa tekivät useita reissuja asuntoautolla ja joskus jopa junalla. Isämme sai syntyä uskovaiseen perheeseen ja säilytti uskon lahjan elämänsä loppuun asti. Erityisesti suviseuroihin isä halusi lähteä aina, vaikka usein sinne lähdettiin maataloustöiden keskeltä todella lujilta. Isä oli luonteeltaan sinnikäs ja peräänantamaton. Hän oli tyytyväinen, kun läheisillä oli kaikki hyvin. Puoliso Liisa ja lapset perheineen olivat isälle todella tärkeitä. Hän osoitti rakkauttaan arkisilla teoilla ja huolenpidolla. Isä ei ollut varsinaisesti mikään vitsiniekka, mutta hän viljeli arjessa mukavaa pientä huumoria, mistä on jäänyt mukavia muistoja. Syksyllä 2018 isämme syöpäsairaus eteni ja vointi heikkeni. Elämänhalu ja huumori säilyivät kuitenkin loppuun asti. Isä sai viettää elämänsä viimeiset kuukaudet kotona äitimme hyvässä hoidossa. Viimeiset elinpäivänsä isä oli Ylivieskan terveyskeskuksessa, jossa hän nukkui rauhallisesti ikiuneen 8. joulukuuta 2018 uskossa turvaten vapahtajansa. Vietämme isämme Heikki Korhosen muistoseuroja 8. joulukuuta 2019 kello 12 Kukonkoskella. Läheisten puolesta Satu. Kaarina Mäkisen muistolle. Vuosi sitten viimeisten lehtien irtoileessa puista, lintujen lähtiessä muuttomatkalle ja luonnon valmistautuessa talvilevolle, alettiin myös rakasta Kaarina puolisoa ja äitiä riisua lähteä varten. Tämä luopumisen aika antoi myös meille läheisille aikaa valmistautua tulevaan ja muistella yhdessä menneitä vuosia oli aikaa puhua ja kuunnella. Karina oli puolisona ja äitinä pyyteettömästi hyväksemme toimiva. Rauhallinen valtakunnan sovittelija, joka omalla lempeällä olemuksellaan selvitti tilanteen kuin tilanteen. Tätä taitoa 12 lapsisessa perheessä tarvittiinkin usein. Monesti Karina kyseli kuulumisiamme lämmöllä ja kannusti positiivisuudellaan. Hän hyväksyi meidät kaikki perheenemme sellaisena kuin olemme. Jokainen vävy ja miniä sai vuorollaan kokea Kaarinan hyväksyvän katseen ja sanat, jotka toivottivat tervetulleeksi perheeseen. Lastenlapset nauttivat mummun järjestämistä kävelyretkistä pelloille ja metsiin. Luonnossa liikkuminen olikin Kaarinan lempiharrastus lukemisen ohella. Ison perheen äidin tehtävän lisäksi Kaarina oli kasvattajana ja opettajana alakoulussa. Pitkän uran varrelle mahtui antoisia ja mukavia, mutta myös raskaampia ja työlämpiä päiviä. Ne hän kertoi jaksaneensa oppilasta tarttuvan ilon ja innostuksen avulla. Opettajana hän piti tärkeänä hyvien tapojen opettamista lapsille. Molemmin puolisen kunnioituksen ilmapiirissä se olikin helppoa. Eläkepäivät olivat juuri alkaneet ja elämä kääntymässä rauhallisempaan suuntaan, kun Kaarenalla todettiin vakava sairaus. Hänen toiveenaan oli, että saisi vielä elää kanssamme. Sairauden edetessä hän oli kuitenkin uskomattoman tyyni ja rauhallinen. Hänellä oli luja usko ja luottamus siihen, että kaikki on Jumalan varassa. Anteeksiantamuksen antamuksen evankeliumi antoi voimaa sairausvuoteelle ja kuoleman kohtaamiseen. Kaarina uskoi, että edessä on parempaa. Kaarinan lähtö oli rauhallinen, kun enkelit noutivat hänet yövuoteelta ikuiseen jouluun taivaaseen. Hautajaisia vietimme hänen toiveistaan vain lähimpien kesken. Eronikävän ja kaipauksen keskellä totesimme yhdessä, että kauniit muistut säilyvät ja kantavat meitä kaikkia. Meillä tänne jääneillä on valtava ikävä puolisoa, äitiä ja mummoa. Samalla kuitenkin koemme kiitollisuutta kaikesta siitä, mitä olemme häneltä saaneet ja oppineet. Lohduttavaa on myös se, että Kaarinan tuskat ovat päättyneet ja hän on perillä taivaassa odottamassa meitä. Kaarinan muistoseuroja vietämme Alajärven seurakuntatalolla 7. joulukuuta kello 14 alkaen puoliso ja lapset perheineen. Lepoon päässeet. Elmo Olavi Kustaa Lehtoaho syntyi 26. toukokuuta 2019 Oulussa. Kuoli 26. lokakuuta 2019. Sylvi Mirjami Jyrinki, omaa sukua Hiltunen, syntyi 11. elokuuta 1920, kuoli 11. marraskuuta 2019. Salme Esteri Saarela, oma sukua Hanhela, syntyi 10. elokuuta 1927, kuoli 31. lokakuuta 2019. Anna Loviisa Uusi Illikainen, Omaa sukua rummukainen. Syntyi 8. heinäkuuta 1929 liberissä Kuoli 14. lokakuuta 2019. Vieno kangas, omaa sukua tenkula, syntyi 3. tammikuuta 1931 oulaisissa. Kuoli 15 lokakuuta 2019. Valde Armas Kokko syntyi 14. kesäkuuta 1936 Ranuolla. Kuoli 12. marraskuuta 2019. Kihloissa. Ilkka Paavola, Tampere, Mira Tyynelä, Jyväskylä. Niila Pohjola ja Emilia Petäjäjärvi, Oulu. Toni Koistinen Kuopio ja Satu Maaria Katainen Pielavesi. Perttu Heikkilä ja Karola hisuanto Ranua. Niilas Sivula ja Aleksandra Pig Oulu. Joel Musakka Pori ja Selja Kerava. Jaakko Elomaa ja Jutta Saari laukaa. Kastettu. Esikoistyttäremme Adele Helmi Josefiina kastettiin 23. marraskuuta 2019. Aino ja Heikki Jutila. Tähän päättyy päivämies äänilehti. Jumalan siunaamaa viikon jatkoa.